Elikkä kuistaava jättiläinen, ja kyllä se on, kun sitä katsoakin, niin siellä turbiinit viheltävät siihen malliin, että oksat toi Ranskan pullasta. Nyt ollaan tosiaan tosiaan Modifiedon luokassa, eli Modified on noin kaikkein vapaimmin rakennettujen traktoreiden luokka, niin kuin varmasti huomaatte, kolme turbiinia, neljäkö siellä on kaikessa rauhassa siinä rungon päällä. Nämä tämä vihellys varmasti sieltä kuistaa rupeaa kulman, nimikin sanoo Victorin Zayan, kuistaava jättiläinen ja kuljettajana siis Basilitti. Victorin Zayan. Modified 3500 kilos. And now, just like a cat moving with starting fire. This battle has got 4 turbiinia siellä. Ja siinä oli kaikka sitten lähtenyt lentoon kyllä tuhokan. Whispering Giant, full cool. Ei pienintäkään epäilystä, no doubt about that.